Nyt on hyvä. Olen pelannut tähän asti 4 ottelua tällä kaudella. Kasaan saatu niistä 7 pistettä kaikkiaan. Miten kommentoit tuota saldoa? No 7 pistettä ei voi olla täysin tyytyväinen, että olisi ollut muutamassa pelissä pistetä otettavissa hieman enemmänkin, mutta ei pystytty ottamaan niitä. Vielä on aika paljon parannettavaa. Niin, ulkopelissä Lippo on päästänyt kaikkein vähiten juoksuja koko ykköspesiksessä. Mihin tämä sun mielestä perustuu? Perustuu hyvään reenaamisen talvella ja asiat on mietitty läpi ja tehdään niitä sovittuja asioita niin kuin pitää, niin eihän se siinä sen kummempaa. Itsekin olet polttolinjapelaaja. Onko sinun mielestä nimenomaan tuo Lipon polttolinja yksi joukkueen vahvuuksia? No kyllä varmasti, jos vertaillaan muihin joukkueisiin, niin polttolinja on varmasti sarjan parhaita ja etukenttääkään ei saa aliarvioida, eikä varsinkaan takakentällä Timo Lemposen merkitystä. Niin, onko Lippoa sinun mielestä ehkä aliarvioitu joissain ennakkoarvioissa? Joukkueen sisällä kuitenkin luotto on ollut vahva koko talven ajan omiin kykyihin. Varmasti on aliarvioitu, koska ei varmaan ole niin paljon tietoa herunut muihin joukkueisiin meidän tekemisistä, niin ei ole ollut sitten, vastustajat ovat olleet hieman hävillään meitä vastaan, varsinkin ulkopelin pitävyydestä. Niin, sunnuntaina vastaan tulee sitten Alajärvi, joka ainakin ennakkoon on hyvä sisäpelijoukkue. Uskotko, että takatilanne pelaaminen, mikä nousi tuossa Helsinki-pelissä tärkeäksi, niin on iso asia myöskin tuossa ottelussa? Kyllä varmasti, että Alajärvi on tehnyt hyvin tilannetta, mutta meidän pitää hyökätä heti nollatilanteessa sitä vastaan. Ja sitten jos saavat tilannetta, niin ei mitään, kun jatketaan samalla tavalla takatilanne pelaaminen, niin homma pitäisi hoitua.